ja aamupäivää täältä Kotomarkilta. Tulin tähän pikkuterassille kuvaamahan vähän tätä aamua. Melkein pikkuisen pilviä on tuossa, että saa nähdä, onko iltapäivällä pieniä vesikuuroja tulos. Se alkaa pikkuhiljaa olla niinku tästä meidän puista niinku kukat olevan lähdös, eli se tarkoittaa sitä, että sitten sitä lyhennetään tuosta sellainen 1,5 metriä. No, 1,5 metriä kumminkin. Siinä näitä kissan perkeleitä on pari kappaletta. Nämä on sitä pentuetta, joita oli vissiin 6 kappaletta. Muutama siitä on harventunut. En tiedä mihinkä, mutta se ei ole ollenkaan väärin. No, tuo sitten sitä vastoin tuo punainen, mikä tuo nyt olikaan nimeltänsä, niin se kukkii kyllä pitempähän kuin tämä keltainen. Mutta tämä on aika mukavan näköinen. Ja me nyt ei sitten oteta tuohon sitä kolmatta. Tässähän oli reunas, niin tässä oli kolmas, mutta se vissiin tuupertuu siitä pois. Mutta me ei nyt oteta siihen tilalle mitään, että annetaan olla näin. Ja kun tuota tosiaan sitten lyhentää ja pikkuisen näitä sivuja napsii pois, niin se rupeaa kasvamaan sitten niin kuin leveyssuuntaan. Näin olisi ajatus. Siinä on muuten mun silloin 3 vuotta sitten Jarin kunnostama mopo, joka on tietysti survottu täällä sitten niin kuin toimintakunnottomaksi, ja mä en sille meinaa enää mitään tehdä. Nyt se saa olla, että ei täällä kannata kellekään niin kuin antaa mopoa käyttöön. Jos mä joskus ostan mopon, niin se tulee olemaan vain ja ainoastaan mun käytös, ja sitten se tulee olemaan täällä sisällä tai sitten Jarin pajalla muut ajat, kun ei täällä olla. Se on vaan yksinkertaisesti niin, että nämä ei osaa arvostaa niin kuin toisen omaisuutta tippaakaan. Sitä käytetään aivan surutta ja ei välitetä yhtään mistään huollosta, ei muistakaan systeemistä. Mitään muuta kuin ajetaan vaan ja survotaan menemään niin kauan kuin se suinkin liikkuu. No joo, se siitä. Joo, eilen tosiaan Jounin kanssa jutelles, niin Jounilla oli toivomus, että pidempiä videoita saisi kuvata, mutta en mä nyt tätä pihanmaata tämän pidempään kuvaa. Odottelen tipiä tulevaksi autokoulusta ja sitten pitäisi käydä lotuksessa vähän hankkimassa jotakin tarvikkeita. Huomista hernekeittoa varten meiramia, alkopippuria kokonaisia. Ja sitten pitää tosiaan tarkistaa, että mulla on kelvollinen kattila siihen keittämiseen. Mikäli ei juo, niin hankin sitten sellaisen 3 litran kattilan. Mutta, eipä tässä nyt tämän kummempia. Minä taidan ottaa ristikkolehden ja mennä tuohon isolle terassille sen kanssa askartelemaan. Päätän täältä tähän.